Eli The Tutsons! Mikäs meillä on meininki, hää? Mitäs jos kunnolla pistetään vähän meteliä tänne suomalaaseen? Hää? Kaikki vaan tietäkää tuohon lähennästä, että meillä on taas pari juttua, että päästään lämpimäksi ja sen jälkeen ruvetaan jakamaan nimmareita. Kyllä mä harvinaista, että mäkin on oikein tullut tänne kirjojen pariin. Tässähän oppii vielä lukemaan. Hei! Mitäs jos aloitetaan sillä, että lyödään tää tynnyri Jannon päähän ja hakataan sitä noin niin kirjoittaa? Antaa palaa. Tää on Jannolle tällainen helppo homma. No niin! Sitten lähtee 3 alaspäin! No niin ja kaikki mukaan! 3, 2, 1! Älä mene ylös! No Pohjanmaalta kun tullaan, niin tää on sellainen pesäpalloharjoitus. Mitä luulette, saiko sillä yhtään korvissa? Sopivasti. Hei, mistä tuntuu, että toi Jukka äsken niin virnuolemaha? Niin mitäs kerrankin ammuttais se hiljaiseksi painetykillä? Ei nyt mua voi ampua, aina ammutaan sua. Niin, tää onkin nyt. Se on kyllä näin. Onko tää nyt reilua sitten tehdä? Ihanaa, te ootte sopivan sadistisia. Sen verran sanoisin, että mä en oo ennemmin Jukkaa hirveästi ammuskellut. Mä oon tosi huono tässä, että jos sinne taakse saa tilaa. Kestääkö? Jos mä nyt otin tuohon, niin siihen me kaikki painetaan. No niin! Mihin sä ammut ekkaan munille ammut? Ei mihin voi osua. Käskö ampua oikein? Hei Jukka! Täyden vahvistaa kaikki täysikäisiä. Hei, eiköhän kaikki yhteen ääneen huudeta vielä, että Jarppi on hämärä. Jarppi on hämärä! Ja sitäkin paremmalla syyllä ammutaan Jukka hiljaiseksi. No niin! Lähdetään taas laskemaan tällä kertaa 5. 5! 4! 3! 2! 1! Nyt saa nauraa! Onne kävi messassa. Hei! Mitäs? Mun mielestä toi virnuilu sais pikkuhiljaa riittää. Mulla täällä meillä on molemmissa taskuissa. Sattuu ole, kato tikatkin löytyy. Ei vielä. Niitä ei tarvita tänään. Hei, mitäs jos pyyhittäis noikin virneet pois noilta naamalta ja läsäytettäis, jos mä läsäyttäisin molempia naamahan? Hää? Kelepaako tää teille, hää? Sano vielä vähän enemmän meteliä, hää? Huutat ei. Ei! Ei kun joo. Kuinka sä nyt haluat meidän? Mistä tää on naaman ympäri kato? Otetaanko oikeesti tuosta vierestä? Joka oikein niin, että lähdetään sinne ilmeen. Elä tänne. Vähän sinne tilaa, kato. Tähän on simppeliä. Mitä enemmän te pidätte meteliä, sen pidemmälle mä venytän nää. Ja kivasti, jos mä Jannoa tähtäisin tuohon isoon nenään ja Jarppia vaan sinne päin, sillä on kuitenkin niin iso naama, että... Ja hei! Ja kaikki! Hei! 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 Toinen vähän lipeästi, pitää ottaa vissiin uudelleen. Otetaanko uudelleen vielä? Tehdään tällä lailla, että kaikki ihmiset näkee, niin jos te kato hyppäätte tuohon se. Mun mielestä siinä on kyllä mikään ei livennyt. Mitä se on? Se ei kyllä tullut siinä nollan kohdalla. Tää on kiva, eikö oo hää? Joo! Tän takia kannattaakin
kouluhommat kunnolla. Niin, Tänne itse. Anna nyt tulla sitten. Vieläkö otetaan uudelleen? Ja kaikkihan muistaa, että miten tää meni. Hei! Hei! Näittekö ne ilmeet? Hei, kuinka jännitetään naaman kaikkia lihaksia? Hei. Ja jotta tää hupi nyt ei aivan liian lyhyeksi jäisi, niin kaikkihan muistaa meidän rakkaan sankari Aku Ankan. Ja Aku Ankahan on niin hölmö jätkä, että se sattuu aina polkaisemaan tuohon harvaan varteen niin, että se läsähtää ittiä naamaan. Ja hölmö, ja kun ollaan tyhmyydellä ei ole raja, niin mitenköhän se menee? Täysin. Jukka! Koska me saatiin 2 kertaa naamaa, niin sä kans. Kerta ei riitä! Hän vieläkin tähtiä. Mä vaan joku astronomi. Ei saa. Ketä te ootte? No niin, Vieläkö uudelleen? No niin. Mut hei Jarppi, miten sä siinä naurat? No niin. Eikö pistäneet tykat pois ja ruvetaan jakaa nimmareita? Jaa! Haluatko se joka kunnia? Kyllä mä mielelläni. Mitäs jos Jarppi ottais? Kato mikä siellä on! Ihmislikkataulu itse. Mä pistän oikein aurinkolaisen päähän, niin mä en näe minne mä heitän. Jos Jarppi hyppäis korokkeelle. Ja tää on kans niitä lajeja, että takana kannattaa varoa. Joo, mä en oo mikään hirveä haavi heittäjä. Varsinkin kun mä mursin ton mun ranteen ja se ei oikein vielä tää heittokäsi palautunut, tää ranneliike. Tässä on erittäin tärkeää tää suojautuminen. Pakko ottaa lasit pois näkemään, hei. Hei! Otetaan vielä iso aplodi oikeesti ihmistikkataulu. Kukaan ei tee tätä maailmassa paitsi meidän Jarppi. Kukaan muu ei oo niin tyhmä. No niin. Ootteko te valmiita? Mitä? No niin. Ei muuta on 3 alaspäin. 3, 2, 1, 0! Hyvältä tuntuu. Kattokaa näitä, nää on niin likaisia nää tikat. Heitä jo. Likainen jätkä on tuo Jarppi. Tai siis tää mun tikkataulu tässä. Tää on niinku mökillä olis. No niin, 3, 2, 1, 0! Kato se Mulla on aika monta pistettä. No niin, anna nyt tulla jo. Jukka on reenannut kesällä näkyy. Hei! Kaikki vielä viimeistä viedään! 3, 2, 1, 0! Ja kaikki tauluhu! Mutta ei mitään, meillä on taas hyvin aikaa, niin muodostakaa sellainen siisti, jona ruvetaan jakaa nimmareita ja kaikkia saa kysyä kaikesta. Kyllä hei, Rock'n'Roll, iso kiitos teille, koska Kiitos Ruotsani. Eli nyt sitten reilusti aikaa tulla tiimani. Älkää ylipikö, niin kolareet kampunit ammattilaisia te ette. Eli nyt vaan nätisti jonoon ja ihan alaskaan se varmasti kaikki